Hei jätkät! Tuolla on joku! Tuolla on joku. Tapaa se! Sitä syvää sitten jäkäällään tieten loppupäivä. Kiitti. Mikä sinä on runtku pitää olla noin paska? Ei oo tulemista seuraavalle metästysreissulle. Onko selvä? Kivikausi. Selviytyjien maailma. Tässä pienessä metsästä ja keräilijä leirissä eli luolamies Runt. Runt ei ollut ihan yhtä vahva uros kuin muut. Runtille ei oltu suotu taitoja metsästämiseen. Taikka suuria lihaksia, joilla rakentaa majoja. Eikä liioin rohkeutta suojella lapsia villieläimiltä. Tai edes ihteään. Runt oli oikeastaan täysin hyödytön paska. Mutta säälistä hänen annettiin elää. No, miten se Runtti meinas pärjätä siittokissas? Sillä pitää osata vähän muutakin kuin karkutella kaikki villisijat karkko. No ei se oo. Oikka minun juttu on ollut tuo siemennestelä lotsu. Siittokisat. Tänä vuonna laaman jokainen uros tappelee heimon vanahimman tyttärestä. Hyörkistä. Siinä se on kaunis kottarainen. Hyörkikö? Oi, oi. Se on kyllä kaunis kuin mammutin vaan. Vittu. Se on vaan ihan. Silmät on kirkkaat kuin tähet taivaalla. Virretö hymy. Hohta vaan kauniit hampat. Hiukset on kuin pehmeitä heinää, mitä on ikinä nähään. Iho on pehmeämpi kuin jäneksen turkkia. Ääni kuin kommemmalla karja. Mitäs tehtäviä siinä? Siittokissussa pitää sitä ottaa. Sinä et niistä pärjäs vaikka kuinka harjoittelisit. Se on miesten kisa eikä tuollaisten paskoje. Tännekin sitä jäkällötä. Sitten meni se porkki ja kuoli. Kaksi pientä viatonta tytärtä jätti. Ne on kasvattia vailla. Pitääkö tappamassa ne? Vaan niillä se niitten äiti vielä. Niin se on vissiin tapettava sekin. Mut miten se Bork kuoli? Korva tulehdukseen. Siinä ei ollut enää mitään tehtävissä. Juu, ei, se hidasti koko heimo. Se oli pakko tappaa. Mähän se on. Se on ollut sun veli. Kaikkihan veli jolla. Tsekka. Tulee heimon vanhimman tytön. Joo, se on kyllä täydellinen pakka. Terve! Mä oon Runt. Mä oon Hyörk. Sä oot tuo heimon vanahimman tytär, eikö niin? Äijähän on jo 28 vuotta vai mitä se... Huhhuh, kyllä siinä ehtii maailmaa nähdä. Elläspä itekin joskus niin pitkään kuin se. Tuota niin, tuo Turo puhuu, että ne ois ne siittokisat taas tulossa. Mä ajattelin itekin osallistua niihin ja voittaa sen, niin saasin sitten sinut omistukseen ja voisin siittää sut sitten. Mikä nainen? Auttakaa. Tänään syö sit suolipataa. Sijan suolta ja tukkimiehen tai raajoja löytyy koko Borgin perään. Kiitti Turo. Tee mitä piti. Olisiko sitä kuitenkaan pitänyt tappaksi? Ja mausteeks vielä? Ei muuta kuin kimppuu. Arr! Arr! Arr!
silmilläkö sä syöt vai eikö maistu? Mirsa! Mirsa! Jätkä! Jyrkki kertoo, että tuo norsun perse osallistuu siittokissoihin! Runt voi olla heikko ja paska, mutta kyllä sekin voi siittää niinku kaikki teki. Kiitos. Et oo tosissas! Tuommoinen rääpäle siittokissoi! Takku kituu kasvunen jänes! Jänes! Jännu on ihan hauska ollut kuitenkin. Runt on kuin jänes! No miten on emakas? Tekisikö mieli parittella tommosen rääpäleen kanssa? Alkukantaiset perserit. Sielläkin kuseelle menossa. Jo. Hörki. Kuka se täällä? Runti. Söpöläinen. Vielä mä sulle näytän, että musta on siinä. Päästään veen yli puolelta toiselle, ilman että enemmistö hukkuu! Te muistatte tämän päivänä, kun tehtiin historiaa. Te muistatte tämän päivänä, kun tehtiin jotakin mullistavaa. Ei enää hukkumisia. Tästä päivästä lähtien neandertalilaiset kulkee vetten päällä, vaeltaa pitkin meriä niin kuin kalat. Hyvät naiset ja herrat! Lautta! Lautta kulettaa meitä! Ette usko! What's this?
siittokisoihin! Kisan palkintona on kylän vanhimman tytär. Kaunis kuin naarasna pakettu. Hyörk! Ihan niin kuin teki. Myös siittokisojen säännöt on hyvin yksinkertaiset. Seluolamies, joka näistä kolmesta koituksesta selviää hengissä, voittaa ja saa oikeudet siittää tuon mammuttijumalien muovaaman karvarin takaunottaren. Mutta ennen kuin aloitetaan, siittokisat tulee avaamaan meidän ikioma mahtava bändimme Kivet! Vielä tuo avausbiisi. Noniin! Ensimmäisessä kisassa teidän tehtävänne on napata kalapaljan käsin. Se todistaa sen, että taitte kykene väisiä ruokkimaan teidän tulevaa perhettä. Ne, jotka saa kalan, ne pääsee jatkoon. Ne, jotka ei, ne telotetaan kivemurikalla. Ja niin edelleen. Ajaa. Tuo on semmonen asia, jonka voin kertoa toki eteen. Yes! Meri. Kivi. Yes! Toisessa kisassa on tehtävänä kävellä kuumien hiilien yli, päästämättä ainuttakaan tuskanparkasua. Ne, jotka pääsee turpa kiinni yli on jatkossa. Tää todistaa sen, että osat pitää sitten sun kiinni, kun alkaa parisuuden velvollisuudet painaa. Miten käy, jos huuttaa kesken? Kivitetään! Näin on käynyt. Vain kaksi luolamiestä on selvinnyt rantefinaali. Heimon pieni munasi alta vastaaja luuseri Runt ja Heimon vihatuin narsisti Mulkku Turo. Hei! Henkilökohtaisesti mua voisi vähän kiinnostaa, kummalla teistä menee keijas haimasta läpi. Mutta voittaja! Sen on selvittävä! Aloittakaa! No niin, heimolaiset! Tää on se päivä, kun tuo luolamies kuolee! Vai pitäisikö sanoa luolanainen? Jos vitsit saa harkistamaan harakirja tähän paikkaan, mutta mä voin antaa hyrkiä sinulle. Tämmönen toivon näin työkalu. Mun päivät loppuu. Ymmärrän jo. Susta ei oo mihinkään. Hei mun hidaste. Sun tehtävä on kuolla. Kuolla. Sulla ei oo mitään. Ei mitään. Mahdollisuutta voittaa mua.
Heimolaiset! Me ollaan ehkä luolamiehiä, mutta me ei olla sieluttomia murhaajia. Jokaisen meidän henki on arvokas, myös Turon! Meitä heimolaisia ei oo enää paljon. Ja sen takia meidän on opittava rakastamaan ja välittämään toisistamme enemmän kuin koskaan. Eikä meidän pitäisi kilpailla siitä, kuka saa hyörki. Rakkaus kyllä kertoo, kelle me kuuluttaa. Joten, heimolaiset, tehdään tästä uusi aikakausi meille kaikille. Tehdään tästä välittämisen, ihmisyyden ja ennen kaikkea rakkauden aikakausi. Tehdään tästä uusi alku meille kaikille, jolla voimme yhdessä määrittää sen. No niin, loppuhan se paskan jauhanta. Voittaja on selvinnyt! Ja niin tarinamme päättyy Runt-luolamiehen ansaittuun kuolemaan. Vihdoin. Vittuako meni lepertelemään pehmeitä kiven kovina aikkoina. Turo sen sijaan pääsi onnellisesti tyhjentämään säkkinsä. Ja näiden kahden mahtavaa sukuahan me suuri osa nyt ollaan. Yeah, man.